se tunne, kun tulee, se himo, kun tulee, ja maistaa jo sen suussa. Se on hemmetin hienoa, että keskellä yötä alkaa tekee mieli jäätelöä ja tummaa suklaata. Mutta minä, kun olen mielitekojeni vallassa, niin silloin minä haen sitä. Mitäs meikäläiset löytyy tästä? Tästä löytyy kakkutaikina kinuski kastikkeella olevaa Nix. Gaxmet jäätelöä, laktoosivapaata ja kaiken lisäksi no added sugar. Sitten olen tänne jo pilkkonutkin itselleni valmiita paloja. Tummaa suklaata Rainbown 80%:sta, äärettömän hyvää herkullista. Bellissimo. Ja sanoin, että lopetin kahvin juonnin. Yli kuukauden jälkeen, tänään pitkästä aikaa, kaiken tämän antibioottien pumppaamisen jälkeen ja kovien kipulääkkeiden syömisten jälkeen, on ollut ihan tajuton väsymys, niin sitten tänään join ensimmäisen kerran pitkästä aikaa 1,5 kuppia kahvia. Ja sitten minulla alkoi tekee myöhemmin kahvia mieli. Kahvinkeitintä minulla, kun ei enää ole, siitä luovuin, niin jouduin sitten turvautumaan pikakahviin. Grandos Café Cold. Tätä on joskus juonut, tää on ihan hyvää pikakahvia. Tätä ottaa sellaisen pari teelusikkaa. Noin nikkäästi. Sitten, mikä on parasta, sen voi makeuttaa stevialla. Noin. Ja laitas jäätelöä. Oi, miten herkullisen näköistä. Oh. Noin. Tulihan ne sieltä. Sitten vähän suklaata. Ja valmis annos. On hyvä. Tämä on aggressiivinen maistaminen. Ei pidä unohtaa kahvista. Ai kahveita. Jäätelö. Ihan täydellistä. Maistuu joululta. Kardemumma, piparkakku. Mummon leipomat tortut. Ah. Yes. Me jatkaa koomikoita, kaareja ja kahvia.
Puff!